Kohta ei näitä enää voi aurata, kun on semmoisesta tampattu tuommoinen kinttupolku. Liisa Jakovirta on viime päivät sitkeästi etsinyt oikeaa viranomaista haukuttavaksi siitä, että kotitalo on ollut jo viikon lumen saartama. Ihmiset joutuu kulkemaan pitkin tuota ajoväylää rattaiden kanssa, voi katsoa vaunujen kanssa, rollaattorin kanssa. Vanhemmat ihmiset ei oikein pysty liikkumaankaan, kun toi on vaarallista, tuossa kulkee autoja koko ajan. Samalla asialla ovat olleet muutkin helsinkiläiset. Ville Alatypön puhelin piirsi pelkästään eilen 4 tunnin sisällä 50 kertaa. Ja kaikki palaute on ollut sitä, että ei ole aurattu jalkakäytäviä ja asuntokatuja ja kyllä me yritetään. Laajasalolainen Jakovirta on erityisen tuohtunut siitä, että kotikadun kunnossapito siirrettiin kiinteistöyhtiöltä kaupungille surkein seurauksin. Hurjaa ja muuta. Nyt kun kaupunki on ottanut nämä omaan hoitoonsa lainausmerkeissä, niin nyt on lumet täällä näin. Mutta kun taloyhtiö hoiti, niin jos ei huoltoyhtiö hoitanut hommia ja poistettu lumia, niin mehän voitiin vaihtaa huoltoyhtiö. No mitäs me nyt tehdään? Helpotusta jalankulkuahdinkoon ei ole lähiaikoina tulossa. Lumikuskien ylityötunnit paukkuvat jo nyt yli ja lisää lunta lupaillaan. Sunnuntaina näyttäisi tulevan lisää lunta ja roimasti ja nyt meillä nämä aurauskalustokin on tällä hetkellä vuorokauden ympäri liikenteessä, mutta ei se siltikään välttämättä riitä ihan tämän puolen metrin auraamiseen. Helsinki ja tällainen, herra Jumala.